Elämme yhdessä. Pidämme hauskaa. Jaamme innostuksen ja ihailun. Annamme hellyyttä ja rakkautta. Keitä olemmekin? Mistä maanosasta tulemmekin? Nautimme toistemme seurasta. Tarvitsemme toistemme luottamusta ja suojelua. Huolehdimme toisistamme. Hyvinvointia ja terveyttä. Eläinlääkärit estävät tauteja. Eläinlääkärit hoitavat sairaita eläimiä. Eläinlääkärit takaavat yhteisöllemme jatkumisen. He ovat enemmän kuin eläinlääkäreitä. Yksityisessä ja julkisessa palvelussa, maatiloilla ja osana ruokaketjua. Eläinlääkärit suojelevat ihmisterveyttä. Eläinlääkärit kuuluvat elämääsi, missä sitten oletkin.